Juu, tää ei kuvannut, sori, me pelataan Zero Buildia taas jälleen kerran. Nytten tulee taas huono video, koska ei kuvannut. Ja nyt tulee taas jälleen kerran. Tää just äsken aloitti joku 6 sekuntia. Sitten tuolla on tollaset punakamat, mitkä on ihan huonot. Niin. En mä osaa pelaa näillä. Niin. Ne on niinku maailman huoneimmat luutit legit. Miksi sä näet? Katsokaa nyt, tää on maailman paras asettui. Se sanoo niin, Siitä. tehomesta. Pitäisikö muuttaa, kun toi ampuu ihan pirun kovaa. Tässä on tän ihmisen pikkusisko. Se näyttää niinku tältä. Se halusi, että sitä vähän näyttää. Eli siis tältä. Saa kuvata. Mä saan kuvata, jos haluaa. Eli siis kuvataan nyt hänen ihmisen. Kuvaa Väinö. Mä en nimittäin tuonne autolle. Tää video on nyt tätä. No ei oikeesti, tää on tätä. Tääkin tarkoittaa. Väinö. Ei ne ole hiljaa. Mitä? Toi on mun tarra. Toi on se, minkä sä oot varastanut. En mä tiennyt, että se on sun. Toi on siistiä. Miksi sä edes otit sen tuolta? En tiedä. Äiti! Tuu nyt ottaa Jäniltä se tarra, kun se on se puhelimeskin. Sä voit nyt tulla ottaa se tarra, kun se on se Jäni puhelimeskin. Eikä. Mä tiennyt, että se on Väinö. Eikä. Siis tää on ihan sikakalliita. Missä se on? Se on siinä etukannassa. Ei tää. Mä luulin, että niin pampsiin. Me ostettiin just 4 euroa. Mä vähän en halunnut ottaa ne tarrat pois täältä sun huoneesta. Ehkä tolleen nyt on väliin. Et sä et voi ne laittaa ilman lupaa. Okay. Mä en muista mitäköhän muuta tuolla oli joskus joku juttu, mikä oli kans semmonen. No olikohan se kans joku tarra. Mikä oli vaan otettu, kun mä keräilen niitä, niin sit se harmittaa, kun niitä ei saa oikein missään. Niin mäkin Se keräilen. oli tuolla keittiössä. Niin ei niitä voi ottaa ilman lupaa. Tääkin aina Väinöllekin kuolee. Väinö, mä haluan ottaa ne Panksun tarrat. Me oltiin sen taidenäyttelyssä, ne on kalliit. Mä luulen, että se oli. Väinö, missä se on? Ne Panksin tarrat. En mä tiedä, mihin sä oot laittanut. Missä se on se sun piirustuskirja? Vitsi, unohtuipähän puhua. Tässä näin varmaan lopetittekin jo videon katsemisen. No niinpä, kun toi Väinö äiti tuli vähän häirittöimään. Eiks niin Väinö? Joo, me ehkä kuvataan niinku 5 tunnin videota. No sit se liveessä on luvan olla vähän muuten paljon pidempi varttiin. Joo, mut se spessu tulee vasta sit, koska kun meillä on 50 tilaajaa, koska... Ei kun Väinö, ei mulla ole kanavaa. Väinö, sanokin pistetään kanavatilaukseen. Joten pistäkää mun munapainelu. No ei oikeesti. Ette tees, missä mä asun vaan tällaisessa paikassa. Ei mun! Joo, mä hiilaan. Mä otan sen, mä hiilaan kun tänne tuli toi. Mihin se Iron Man lähti? Mä haluan nimittäin lähteä täältä pois heti. Lähe. Luuta. Toimii. Ei toi äijä lähti puskeen mua, voi. Oha, mä vahingossa kuvasin pöytään. Kaikki, kattokaa mun luutit ja nyt joku tyhmä läski tulee puskeen mua. Tuossa on tuo äijän luutit.
Älä sit kysy, kuin huono kamera tässä mun puhelimessa on. Koska... Pidä tätä. Aina. Lähtikö se tyhmä aivan? Toivotaan, että se lähti. Juu, mä teen lukuja. Joo, ei se lähtenyt. En aina pysty pitää. Ei se lähtenyt se. Ei mun autaa. Väinö, mä en pysty pitää tätä. Tyhmä! Väinö, sun Väinö, luki. Sun buki. Okei. Tässä sulla on Mä kuvaan sillä aikaa. jopa näin mun vaan riidiin. Niin mä käyn pissaan. Joo. Ja niin veistä mä tuun siihen. Nyt sanoiksi kun mä kuvaan. Tule tähän missä minä istuin. Toi Matti niin kuvattaisi kestää joku 6 minä 20 sekkaa. Kumpikuhan se oli näistä? Tuossa on vaan en mä jaksa kuvaa silloin kun se ei oo pelissä. No voin mä kuvata, ei kun kuvata. Mitä sä Jenni teet? Ai ketkä? Pois Jenni edestä. Kato Väinö, niin mä sain tän kuvan maailman parhaiten. Ei! Joo, maailman paras. Näkyykö siinä mun munaa? Ei. Mä nimittäin pissasin housuun. Oikeesti Väinö. Mitä? Väinö, se